No se vähän kuuluu tähän mun juttuun, että jos mä en oo pelirohkea, niin silloin mä en pelaa sitä mun peliä ja silloin musta ei niin paljon hyötyä varmasti tälle joukkueelle, että se kuuluu tähän mun juttuun. Granlund tulee kolme ja sieltä Meijeron maalin ja Suomi voittaa Venäjän rangaistusloukauskilpailun jälkeen 5-4. Mikael Granlund iskee ratkaisuun. Kun puhutaan näiden nuorten pelaajien henkisestä kantista ja kovuudesta, niin mun mielestä tämän maalin jälkeen tarvii enää Granlundista käyttää, että riittääkö henkinen kanti. Että ihan hieno homma, että meni sisään vissiin etukulmasta meni tai jostain. Poljettamaan ja katsotaan Mikael Granlundin ratkaisu. Nostakaa kädet ylös kotikatsomossa. Tässä on mies, joka laittaa sellaisen rankkarin pesään, että alta pois. Tulee IFK:lle hyvä paikka Granlund. Peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlundkin. Katsotaan tämän nuoren taikuri. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapaansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herra jestas, mitä tiellä tapahtui. Granlund ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Ei mitään muuta voi sanoa. Katsokaa 19-vuotias nuorukainen, sinne lätty kiinni ja Konstantin Paduli katsoo, että taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali ja sen iskee Mikael Granlund. Vielä kerran ei voi kukaan muu väittää muuta kuin, että on se sellainen häkki. On se sellainen häkki jo. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se verkon perukoilla on mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. 5:13 pelattu ottelun toista erää. Huh. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. Vielä kerran katsokaa nyt, kiekko siihen ja sitten noin. Että kyllä on yksi MM-historian hienoimpia maaleja, yksilösuorituksia nimenomaan. Sieltä Konstantin Barulinin olkapään paikalta. Se on toinen maali Granlundille, 7. tehopiste. Sieltä tulee merkkejä ja totta kai sieltä tulee merkkejä. Mikael Granlund 1-0.